Tervetuloa jälleen tähän Terveusko-opetussarjaan ja me jatkamme puhumista raamatusta ja sen merkityksestä ja paikasta kristityn elämässä. Nyt me olemme aikaisemmissa sarjoissa todenneet, että raamattu on Jumalan sanaa, Jumala puhuu meille sen kautta ja haluaa johdattaa meitä raamatun sanalla. Mutta kristitty on niin kuin kaikki muutkin ihmiset hänessä. On vielä synti olemassa ja synti on aina myöskin kapinaa Jumalaa hänen tahtoaan vastaan. Ja siksi kristittykin on siinä vaarassa, että hän ei halua kuulla Jumalan sanaa tai, tai seurata sitä omassa elämässään, vaan seurata omia, omaa mielikuvistusta ja omia mieliajatuksiaan. William Wood sanoo tästä hyvin, että meihin vetoavat asiat, jotka sopivat, muistuttavat ja pitävät yhtä sen tulkinnan kanssa, joka meillä jo on itsestämme ja maailmasta. Mutta koska me olemme langenneita, meidän jo olemassa oleva tulkintamme itsestämme maailmasta on todennäköisesti valmiiksi väärä ja omaa etuamme palveleva. Tässä kohde meidän on oltava nyyriä ja varovaisia. Meidän on vaikea myöntää, että uskomme jotain vain siksi, että toivomme sen olevan totta. Omasta näkökulmasta me näyttää siltä, että nojaamme ainoastaan tosiasioihin ja järkeemme ja ajattelemme argumentoivamme ainoastaan totuudesta käsin, vaikka näin ei todellisuudessa ole. Se, mitä toivomme, näyttää meistä todelta. Monesti, jos kohtaa ihmisen, joka ei halua kuulla Jumalan sanaa eikä seurata sitä, niin hänellä on juuri tämä ongelma, että hän ei ole avoin sille, että Jumala saisi myöskin puhua hänelle oikeastaan. Ja myös kristityllä on vaara joutua tähän asenteeseen, että hän ei enää kuuntele, mitä Jumala sanoo. Blaise Pascal sanoo näin, että totuus on niin hämärtynyt näinä päivinä ja valheet ovat niin vakiintuneita, että jos emme rakasta totuutta, emme koskaan tule tunnistamaan sitä. Ajattelin, että jo 600 vuotta sitten hän näki asiat näin. Ja tänä aikana se on vielä enemmän totta, että jos me emme rakasta totuutta, emme myöskään löydä sitä. Totuuden löytäminen elettää intohimoista kiinnostusta totuuteen. Jos ihminen ei ole kiinnostunut pääsemään perille totuudesta hintaan, mihin hyvänsä hänen puheestaan tulee teeskentelyä ja häneltä puuttuu riittävä intensiivisyys edes ajatella asia loppuun asti, kirjoittaa Tapio puolimatkan. Asioiden merkitys avautuu vain ihmiselle, joka rakastaa. Ilmiöt eivät tavallutta anna itseään ihmiselle, joka ei rakasta niitä, kirjoittaa puolimatka. Toisin sanoen, kun mä kristittynä lähestyn Jumalan sanan, mutta täytyy tehdä tämä perustava laatua oleva kysymys itselleni. Olenko minä valmis kuuntelemaan, mitä Jumala puhuu sanassa? Olenko minä valmis oikaistavaksi Jumalan sanalla elämässäni. Oikea asenne raamatun edessä on se, että mä olen valmis oikaistavaksi, jos mä oon mennyt pieleen. Että mä voin rukoilla raamatun omilla sanoilla näin, että Jumala katso, jos minun tieni on vaivaan vievä ja johdata minut oikealle tielle. Jos tämä asenne raamatun edessä katoaa, kristityltä hän on suuressa vaarassa eksyä. Koska jos joku veli tai isän rakkaudessa tulee hänen luokseen ja, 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 ja sanoo hänelle, että, että tuo ei vaikuta terveeltä, mitä sinä teet tai mitä opetat, niin hän voi vain torjua sen kovana ja ylpeänä, eikä hän ole valmis oikaistavaksi. Meidän täytyy ennen kaikkea olla jatkuvasti valmiita raamatun oikaisemaksi, tulemaan raamatun oikaisemaksi, Jumala sanoo sanassaan, että autuas on se, jolla aina on arkatunto minun sanani edessä. Tällä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että ihmisillä on huono itsetunto, vaan voi olla ihan hyvä itsetunto. Ja meillä voi olla paljon oppineisuutta ja paljon tietoa ja kokemusta, mutta meidän tulisi aina säilyttää se asenne, että olen valmis tunnustamaan syntini ja vääryyteni Jumalan edessä. Ajatellaan vaikka, jos joku on eksynyt sellaisen harhaan, että hän opettaa, että kristitty voi olla synnitön. Kristitty voi voittaa kaikki synnit ja elää synnitöntä elämää. Raamattu ei näin opeta, vaan sanoo, että jos me sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin me valehtelemme. Mutta jos ihminen on tämän harhan vallassa, niin hän ei halua enää kuulla, mitä Raamattu sanoo. Hän torjuu sen Raamatun ajatuksen, että, että jos sä sanot, että, sä et ole, että sulla ei ole syntiä tai sä et ole tehnyt syntiä, niin sä valehtelet. Mutta jos ihminen on tämän harhan vallassa, niin hän torjuu tämän opetuksen, koska hän ei halua myöntää, että se ajatus, mikä hänellä on tästä synnittömyydestä, on väärä ja harhainen ajatus. Tai ajatellaan, että jos ihminen sanoo, että pyhä henki johti häntä tekemään jotain, mikä on raamatun vastaista. Sitten tulee toinen ihminen ja sanoo hänelle, että et, et, eihän pyhäkin voi noin johtaa, kun se on täysin vastoin mitä raamattu opettaa. Mutta jos hän on kovettanut sydämensä, niin hän torjuu tämän ihmisen ja tämän mahdollisuuden tulla raamatun oikaisemmaksi. Hän ei halua tunnustaa synteään ja vääryyttään. Ja niinpä hän ei halua kuulla sitä sanaa. Hän ei halua kääntyä ja tehdä parannusta. Jopa niin joskus opetetaan, että ihmisen ei tarvitse, kun hän on kristitty ja päässyt tarpeeksi pitkälle, niin hänen ei jää tarvitse tunnustaa syntejään ja pyytää niitä anteeksi. On hämmästyttävää, että tämä on täysin vastoin sitä, mitä Johannes opettaa kirjessään. Ja Johannes kirjoitti ne kirjat vanhana opetuslapsena. Eli Johannes, joka oli nojannut Jeesuksen rintaa vastaan viimeisellä aterialla. Johannes, joka oli Jeesuksen rakastama opetuslapsi, sanoo vanhana miehenä, jos me sanomme, että me olemme syntiä tehneet, me valehtelemme. Jos me sanomme, että meillä ole synti, me teemme hänet valehtelijaksi. Ja Johannes opettaa, että meidän tulee tunnustaa ne synnit ja uskoa ne anteeksi ja iloita Jumalan anteeksi antamuksesta ja Jeesuksen veren puhdistuksesta. Mutta jos ihminen ei halua myöntää syntisyyttään, niin hän torjuu tämän Jumalan sanan opetuksen ja hän ei halua ottaa sitä vastaan. Samoin jos ihminen on jonkun tietyn oppi tradition vangitsema ja sitten hänelle osoittaa, että mutta Raamattu opettaa tässä asiassa toisin, niin hän ei halua oppia mitään uutta, koska hän ei ole avoin Jumalan sanan edessä, eikä hän rakasta sitä totuutta, joka on Jumalan sanassa. Meillä on me aikaa, joka korostaa valtavasti tunnetta, korostaa valtavasti Ihmisen yksilön oikeutta elää niin kuin hän haluaa ja tehdä ne omat valintansa ja, ja, ja kulkea oma tiensä. ja On valtava tämmöinen yksilöllinen korostus tänä aikana. Nyt kun ihmisestä tulee Jeesuksen opetuslapsi, hän lähtee seuraamaan Jeesusta. Ja Jeesuksen tavoin raamatusta tulee hänelle auktoriteetti niin tämän itsekkyyden, itsekeskeisyyden ja tämän minä-elämän täytyy väistyä, koska Jumalan sana on se, joka ohjaa kristettyä. Ja hän luottaa ja turvaa nyt Kristukseen ja Kristuksen tahtoon ja Kristuksen opetuksiin raamat raamatussa. Tämä voi tietysti toimia niinkin päin, että, että ihminen on omien syntiensä ja heikkouksiensa niin masentamaan ja niin jollakin tavoin murskaamaa, että hän pitää omia syntejä niin suurina, että hän ei suostu kuuntelemaan ja uskomaan, kun Jeesus raamatussa vakuuttaa, että hän kuolemallaan on maksanut kaikki meidän syntimme. Tämä ihminen ei silloin suostu pitämään Kristuksen ristin työtä aina suurempana kuin omia syntejään. Ja siksi hän ei suostu niin kuin uskomaan anteeksi sitä, minkä hän Kristukselle parannuksessa tuo. Mutta molemmissa, jos mä kapinoin Jumalan tahtoa vastaan tai en suostu uskomaan, mitä hän sanoo, niin molemmissa on se sama ongelma, että minä en kuuntele Jumalaa, vaan enemmän itseäni. Nyt kun me luetaan Raamattua, niin on hyvin tärkeää, että me, me, me luetaan sitä luonnollisesti ja oikein ja terveesti. Se on terveen uskon yksi ulottuvuus, että me tulkitsemme ja ymmärrämme Raamattua terveesti. Yksi kaikkein tärkeimpiä periaatteita tässä on se, että Raamattu on luettava. Raamatun kaikki lauseet ja opetukset on luettava omassa yhteydessään ja koko muun raamatun valossa. Siis me emme voi ottaa irti jotain opetusta, raamatusta ja sanoa, että tässä se nyt vaan on ja tää ei ole mitään muuta, vaan meidän täytyy kuunnella koko raamattu ja katsoa, missä yhteydessä se sana on. Tietysti äärimmäisin esimerkki tästä on se, että jos minä revin lauseen puolikkaan irti raamatusta, niin raamatusta löytyy sellainen lause, joka sanoo, Jumalaa ei ole. Siellä on nämä sanat, Jumalaa ei ole. Ne löytyvät vanhan testamentin salmista. Nyt joku voisi sanoa, että raamatus sanotaan, että Jumalaa ei ole. Joo, mutta se on raamatun vääristämistä raskaasti, koska se lause kuuluu raamatussa omassa yhteydessään näin. Jumalaa ei ole, sanoo hullu sydämessään. Iljettävä on heidän menonsa. Siis minä en voi repiä irti lauseen puolikasta ja sanoa, että raamattu opettaa näin. Mutta täytyy ottaa se koko lause, se koko välitön yhteys. Suuri osa epäterveestä uskosta johtuu siitä, tai suuressa osassa epätervettä uskoa käytetään raamattua tässä suhteessa väärin. Esimerkiksi eräs poika tuli luokseni ja sanoi, että raamattu opettaa, että mitä tahansa me rukoillaan, me saadaan se. Aivan mitä tahansa. Jos minä haluan äh, äh, Rolls Roycen uuden kalliin auton, niin minä vaan rukoilen ja minä saan sen auton tuohon. Näin raamattu. Jos minä uskon, niin näin, näin, näin se tapahtuu. Ja hän vetosi tähän Jeesuksen sanaan, että, että jos te rukoilette uskossa, niin teillä on jo se, mitä te olette pyytäneet ja, ja niin edespäin. Sanoin hänelle, että ei raamattu opeta noin. Raamattu opettaa rukouksesta hyvin tasapu painoisesti. Mietitäänpä vähän laajemmin, mitä Raamattu opettaa. Se opettaa esimerkiksi, että jos minulla on synti sydämessäni, niin Jumala ei kuulisi minua. Toisin sanoen, jos minun motiivini rukoilla jotakin on vain synnillinen ja väärä motiivi, niin kuin monissa maailman rukouksissa ja monissa minunkin rukouksissa, niin oman elämäni aikana on ollut väärät motiivit. Jumala ei tämmöistä rukousta kuule. Voisimme sanoa, että hän ei onneksi kuule. Se on yksi asia. Toinen asia on se, että Jeesus käskee rukoilla hänen nimessään. Ja mitä se tarkoittaa? No ensinnäkin se tarkoittaa sitä, että mä en tule omissa nimissäni. Niin mä en vetoa omaan hyvyyteeni ja omaan arvovaltaani, vaan mä tulen hänen nimessään, vetoan hänen arvovaltaansa. Eli mä ymmärrän olevani syntinen ihminen, kun olen riippuvainen Jeesuksesta saamastani anteeksi antamuksesta. Toiseksi Jeesuksen nimessä rukoileminen tarkoittaa selvästi raamatussa, että me rukoilemme jotain, joka on hänen tahtonsa mukaan. Hänen tahtonsa mukaan. Ei Jeesus ole luvannut koskaan, että mitä tahansa, synnillistä itsekästä sinä pyydät, niin sinä saat sen. Ei. Sinä saat vastauksen, jos, sinun ta jos sinä tulet Jeesuksen ansioiden perusteella oikealla asenteella. Jos sinä rukoilet hänen tahtonsa mukaisia asioita, niin niissä hän on luvannut kuulla meitä. Tämä ystäväni, tämä poika oli ottanut irti raamatusta tämän yhden ainoan Jeesuksen lauseen ja hän tulkitsi sitä nyt vastoin sitä, mitä Raamattu muualla sanoo tästä uskosta ja tästä rukouksesta ja rukouksen kuulemisesta. Ja näin me emme voi toimia, jos me haluamme tulkita ja ymmärtää Raamattua oikein. Meidän on aina luettava, mitä tämä kohta sanoo ja mitä se tarkoittaa tässä yhteydessään. Esimerkiksi Jotkut törmäävät tähän tosiasiaan, että roomalaiskirjeessä Paavali sanoo, että me pelastumme uskosta ilman laintekoja. Sitten he lukevat eteenpäin ja tulevat Jaakobin kirjeeseen, jossa sanotaan, että usko ilman tekoja on kuollut. Sitten sanoo, että tässä on ristiriita, että kumpi meidät nyt pelastaa, että, että, että ihan puhtaasti uskosta vai... Kuuluvatko teot myöskin? Raamattu opetus on hyvin selvää. Me pelastumme yksin uskosta, ilman ainoatakaan hyvää tekoa. Mutta usko, joka meidät pelastaa, ei voi jäädä ilman tekoja pitkällä tähtäimellä. Sieltä seuraa aina se uusi elämä, kun Mä tulen uskoa, mutta se, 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 sitä uskoa seuraava elämä ei ole koskaan peruste, jolla Jumala ottaa minut yhteyteensä. Mä Jumala ottaa armosta yksin Kristuksen tähden minut yhteyteensä yksin uskosta, mutta sitten siitä seuraa. Jälleen, jos mä luen raamattua tasapainoisesti, niin mä otan huomioon kaiken sen, mitä raamattu opettaa. Mä otan huomioon, en vain yhtä lausetta jossakin, vaan koko sen kokonaisuuden ja katso mitä muut kirjoittajat ja mitä se sama kirjoittaja muussa yhteydessä sanoo tästä asiasta. Sitten minun täytyy ottaa siis huomioon se kirjoittaja, hänen kirjansa, koko uusi testamentti ja lopulta minun täytyy ottaa huomioon myös koko raamattu, ja sen kokonaisuus ja lukea jokaista kohtaa tulkita jokaista kohtaa ää, koko raamatun valossa. Koko raamattu julistaa Kristusta ja Kristuksesta käsin aukeaa koko Jumalan sanan viisaus ja totuus. Jos mä rakastan tätä Jumalan sanan totuutta, se rakkauskin on Jumalan lahjoittamaa, niin mä haluan kuulla Jumalan sanaa, mä haluan seurata sitä, mä haluan totella sitä. Ja silloin mä ymmärrän, että raamattu on mulle kristittynä täysin välttämätön, koska muuten mulla ei olisi mitään varmaa tietoa Jumalasta, eikä äh, olisi mahdollista edes pelastua, koska Jumalan sana on ainoa, joka voi avata nämä asiat minulle. Pyhä Henki käyttää Jumalan sanaa luodakseen minulle uskon tarpeen ja pelastuksen tarpeen ja tuodakseen minut parannuksen paikalle Jumalan eteen. Ja Jumalan sana on välttämätön, koska vain sillä voi oikasta niitä vääriä tuntemuksia, jotka ihmiset väittää saaneensa ei Jumalasta, mutta jotka ovat raamatun vastaisia. Me täytyy aina pystyä ne oikaisemaan Jumalan sanalla ja täytyy olla se nöyryys ja kuuliaisuus tulla Jumalan eteen ja kuulla, mitä hän sanoo. Raamatun sana on myös välttämätön, koska mä en voi kasvaa kristittynä ilman Jumalan sanaa. Paavali kirjoittaa Timoteukselle, että raamattu opettaa, ohjaa, rakentaa ja kasvattaa. Meitä, että me tulisimme valmiiksi, että me tulisimme uskossamme terveeksi ja aikuiseksi, niin mä tarvitsen tasapainoisen kokonaisen Jumalan sanan totuuden ja opetuksen elämässäni. Ja sitten kun mä kristittynä todistan Jeesuksesta ja teen työtä, niin jälleen raamattu on aivan välttämätön, koska ilman Jumalan sanaa mä en voi kantaa hedelmää. Ei minun puheeni vakuuta ketään, eikä minun todistukseni ole niin voimallinen. Jumalan sana on niin voimallinen. Jo lapsesta asti voi tuntea Jumalan sanan ja sen vaikutuksen. Siksi jokainen äiti ja isoäiti ja jokainen isä ja iso isä tekee viisaasti, kun lapsille ja lapsenlapsille lukee raamattua ja opettaa Jumalan sanan totuuksia rakkaudessa, niin ne kantavat äärimmäisen hyvää hedelmää ihmisen elämässä. Raamatun opetus on täynnä Jumalan voimaa, Jumalan viisautta. Se on voimallinen muuttamaan ja mullistamaan meidän elämää. Se on voimallinen ohjaamaan meidät oikeaan. Se on voimallinen auttamaan meitä niin, että me kannamme hedelmää uskon elämässä. Ehkä sinä sanot, että minä olen heikko kristitty ja mulle ei ole suuria lahjoja, mutta sulla on Jumalan sana, joka on väkevä asia, jota sinä voit käyttää omassa ja muiden elämässä. Raamattu on välttämätön myös siksi, että me täyttyisimme Jumalan hengellä kuinka niin? Sen takia, että jos me vertaamme, että Efesolaiskirjassa meillä sanotaan, täyttykää pyhällä hengellä. Ja se on Jumalan käsky. Niin kolossalaiskirjassa taas sanotaan, runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Sitten kun sä luet, että mitä siitä seuraa Efesolaiskirjassa, kun me täytymme pyhällä hengellä. Ja sitten luet, mitä siitä seuraa kolossalaiskirjassa, kun Kristuksen sana asuu meissä runsaasti, niin seuraukset ovat molemmissa listoissa lähes identtiset, aivan samat. Miksi? Koska Jumalan sanalla täyttyminen on sama kuin pyhällä hengellä täyttyminen. Pyhällä hengellä täyttyminen ja Jumalan sana, ne on naimisissa keskenään, ne on yhtä. Jumala ei koskaan puhu mitään, mitä hänen henkensä ei alleviivaisi. Ja Jumalan henki ei koskaan johdata mihinkään, mikä on Jumalan sanan vastaista. On paljon asioita, mistä uskova ei voi tietää mitään ilman Jumalan sanaa. Esimerkiksi, mistä me tiedämme, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Mistä me tiedämme, mikä meitä odottaa, kun me kuolemme. Jumalan sana ilmoittaa sen. Ja se on Jumalan rakkauskirje meille, jolla Hän ohjaa meitä ja kertoo sellaista, mitä emme itse voisi millään tietää. Siksi meillä on suuri kiitoksen aihe, että meillä on Jumalan sana.